Musta on tuntunut, että tämä kultakuume on vaan pahentunut tässä matkan varrella. Kultakuume alkaa pienestä kipinästä. Pienestä kipinästä syntyy polte. Missä ne kullat? Mitä hän tehdään? Kenelle ei aloittanutkaan, niin tuli niin pirukuumeen. Se on moro taas. Täällä on Rassaville ja Penu. Ja nyt jakannuttiin porukka kahteen tosissaankin. Ja me tultiin Tenukas tähän rinteeseen tekemään tähän eka koemonttu. Ja Arto ja Pipe lähti tuonne niin sanotusti Leiriniemeen tekemään sinne koemonttuja. Ja vähän kyllä kieltämättä arveluttaa tää paikka, että kuinkahan paljon tässä on kiviä. Löytyyköhän tätä yhtään soraa tästä rinteestä, mutta se nähdään kohta. Tervetuloa videon pariin. Rautakorron kaivuut keskittyvät tällä hetkellä tutkimukseen, eli missä kultaa on ja missä ei. Onko tää nyt sitten se malliesimerkki siitä, miten sitä kultaa löytyy? Sanotaanko näin, että tästä kohdasta tuskin, mutta otetaan nyt tässä, mennään kerrokset alaspäin ja katsotaan, että alkaako sieltä löytymään yhtään mitään merkkejä. Se on muuten kesän eka vaskoili. On kyllä ikävä juua tämän jälkeen tästä. Mutta toisaalta niin kahvit tulee ihan hyvät, kun ei tarvitse lisätä mitään sen kummosen mitään. Ei maito kahvilta tuo niin. Katsotaan, otetaan vähän vielä pohjassa. Mutta ei tää kyllä. Kyllä tää hiekka näyttikin just siltä, miltä melkein odettikin tän näyttävät. Tässä nyt ei kummosesti varmaan ole. Tässä ei varmaan kummosesti mitään ole täällä. Katoppa muuten. Kiiltävä kvartsi. Tosi. Tänään se ruu. Nyt se sitä kummeli kultakuumaa, että sitä rupeaa sit niin nieleskelemaan ja paskuskelemaan. Onko siinä kultaa tuossa kvartsissa? Meinaat, että minä näen vai? On niinku se on laseja sullakaan. No ei oo. No katsotaan, otetaanpa se talteen. No me ei ulos se käy sitten. Eikö olisi vähän välillä tätä pientäkin mallusta ollut? Joo, se kun tuollakin näkyy se rautaa, niin. Se on rautaa täällä on. Okei. Okay. Ei. Pitää sitten joskus näille jätkille kertoa, että tässä saatana helvetin iso kivi, mikä aivan täynnä kultaa. Mutta ei viitti vielä kertoa. Tutkimusten taustalla tietenkin on se, että valtausten rajoja ollaan pian muuttamassa ja halutaan rajata ulos alueet, missä kultaa ei ole lainkaan. No niin, miltä se näyttää tää next layeri. Rautaa edelleenkin hyvin. Mä hiput täältä pois. Ne isommat hiput eestä. Isommat kultahiput eestä pois. Ne. Eivät ole sekoittamassa tätä tulosta. Minä ainakin minä vielä oppinut sitä. Samuli voisi opettaa, että miten se tehdään se semmoinen hyvä vaskooli heilautus, että ne levähtää silleen. Mä en vielä osaa että liian vähän vaskannut. Joo, yleensä vaan tuppaan tuonne nurkkaan nuo kaikki ja sitten lähden sieltä. Ei se ollutkaan. Katoin vähän, että oliko meillä hengetä siellä, mutta no ette saatana öttiästi jälkeen, mulla on kaikki hengittämiä. Mut joo, ei. Rautahiekkaa on kyllä jonkun verran, mutta ei ihan mahdottoman määrin sitä. Ekasta koemontusta nyt pari kolme vaskoolillista huuhottu ja rautaa jonkun verran on. Ei lisännyt hirveästi tuo rauta tonne alaspäinkään mentäessä, mutta kultaa ei ole näkynyt vielä yhtään. No mitä mieltä Tenho on tästä kullahuuhonnasta? Onko mukavaa tuo? Hieno laji. Mulla lapsuus mieleen, kun teki hiekkakakkuja. Kai jotain vastaavaa. Ei kyllä meillä päin näin kivistä maata ole. Jos lapsena olisi tullut näin kivistä maata vastaan, ei sitä olisi kyllä vittinyt kaivaa. Ei ainakaan näin syvälle.
No ei. Tenhokin pääsi tuota ensimmäistä vaskoolellista tässä tuota pannuttelemaan. Minä hiuksia täällä. Ötsli, mikä on maan sisällä maannu. Joo. Kyllä tästä hyvää tulee. Mä oon tossa varmaan päivän iso rauta tossa. Okei, tää on kovin kummoisen kokonaan, mutta on se kuitenkin rauta. No niin, saatiin tota Arto ja Pipekin leiriin takaisin. Mikäs oli teidän, saitteko tää ensimmäisen koemontun päätöksen? No tuota, sen verran kaivettiin, että tuli se iso kivi. Joo. Ja tuota, siinä muuttui maisema, taikka se soralaatu, ja kävi vähän aikaisemmin vaskaamassa. Siinä alkoi olemaan tuota rautahiekkaa enemmän. Meillä on nyt tarkoitus, että mennään ja seuraavaksi vetäisiin sieltä iso kiven alta. Katsotaan vielä se, että mitä siinä on. Joo. Ei me kuitenkaan sitä kiviä saa liikkeelle siitä. Ilman majamaton. No ei. Mites Pipe? Miltä se niinku kultaromatiikka tuntuu nyt näin ensimmäisen aamupäivän jälkeen? Kovo homma. Kovo homma. Joo. Ei siinä. Aika paljon noita kiviä, eikös muuta? Joo. Mut kyllä se siitä aina muuttuu pikkuhiljaa. Joo. Meillä on tota, me saatiin kanssa Tenhon kanssa saatiin toi eka koemonttu valmiiksi. Ja... Tai no ainahan siinä syvemmällekin pääsis. Ei me peruskallioa asti menty tuossa rinteessä, mutta tuota, kyllä me siihen tulokseen nyt tultiin, että tuota, siinä ei tapahtunut mitään muutoksia tuossa. Niin ei me käydä sitä enempää penkaa, että me aletaan kaivaa sitten lounaan jälkeen seuraava. Olemme tehneet juuri havainnon harvinaisesta nakupullerosta keskellä metsää. Kato, punahaukka. Tämä on toinen kerta maailmassa, kun tämä on kuvattu. Näitä ei vielä koskaan nähty parittelemassa luonnossa. Hän oli ilmeisesti soidinmenot päällä ja nyt laittoi viitan päälle ja soidinmenot ovat ohi. Ai niin mitä, paikka vaihtui. Joo, tuli ylitse pääsemättömiä esteitä ja alitse ja ympäri pääsemättömiä. Joo. Saatiin se iso kiveä alta otettua. Yksi sankollinen, mutta ei siinä ollut mitään. Joo. Tuli vesikin jo vastaan, en tiedä niin sanoa. Noniin. Miltä näyttää vaskoolissa? Ei niin. Tyhjä on. Se on paljon riuskempi napio mies tuolla Tenhon mieli. Kun me ei anta sen kanssa. Sehän tota... Toinenkin lapio annetaan. No sen takia sitä kahta lapiota pyyski. Me tota, tuossa äsken kun sä alkoi sitä ylärinnettä kaivamaan, kun me lähdin vaskaamaan, niin se puhui, että se tota, siirtää sen penkan tuonne tuota Suoltijoelle sen sillan paikalle. Niin. Justi, joo. Joo. Oikohan sillä ollut ojarumpuja, niin me ei viitti. Arto tuossa toi tämmöstä mustaa, aika painavaa tavaraa, mutta se murenee. Niin tota, tätä nyt on täällä vaskoolissakin jonkun verran, niin katsotaan vähän, että mitä tälle oikein tapahtuu, kun tätä vaskaalle. Löytyykö sitä seasta? Mitä se epäilee, että se on? No tyrannosauruksen paska. Sehän voisi hyvinkin olla. Kyvät mitä paskaa. Katsotaan. Aha. Tyrannosauruksen paska. Siellä se torttu montun pohjalla on tuo mustakönttinen. Ja vaikka se ensimmäinen tyrannosauruksen paska, mikä Suomesta on löytynyt. No se voisi olla. Ei löytynyt tällä kertaa mitään mainitsemisen arvosta. Tietenkin onhan se tulos, se nollatuloskin tietä, että sinne ainakaan kannata mennä kaivamaan tulevaisuudessa. Mahtaakohan tämä kyllä auttaa, kun tuntuu, että vaan pahenee tämä kultakuume. Polte kasvaa. Kasvaa aina ennen kuin se hiipuu. Ja tää kanavakin kasvaa sillä, kun tillaatte ja painatte peukkua.